Aktivoiva lämmittely on aina osa harjoitusta. Sillä varmistetaan keho tulevaan harjoitukseen tai peliin. Huolellinen aktivoiva lämmittely myös ennaltaehkäisee tehokkaasti loukkaantumisia. Alkulämmittelyn tietysti yhtenä edellytyksenä on sen monipuolisuus. Sen takia pitää ottaa huomioon siinä lämmittelyssä se kehon yhtenäinen toiminta. Puhutaan kineettisestä ketjusta, keskivartalon aktiivisesta osallistumisesta jokaiseen liikkeeseen, kehonhallinnasta sekä liikkeen osatekijöiden niin voima, liikkuvuus, tasapaino kuin koordinatiiviset kyvyt ja niiden kaikkien yhdistämisestä. Seuraavaksi me käydään vähän läpi sitä aktivoivaa lämmittelyä. Se koostuu 6 eri osasta. Hengitys- ja verenkierto-osa. Tavoitteena on sykkeen kohottaminen, samalla lämpötilan kehossa nousee ja saadaan se keskushermosto aktivoitumaan. Puhutaan silloin aivojen mukaan ottamista harjoitteluun. Tehdään erilaisia koordinatiivisia harjoitteita, hyppelysarjoja esimerkiksi. Dynaaminen liikkuvuusosan tavoitteena on sitten taas tämmöisen toiminnallisten liikelaajuuksien kehittäminen tai katsominen läpi, että meillä on riittävästi liikettä siellä kehossa. Ja tärkeää on silloin käydä ne liikkeet 3 eri tasossa. Käydään eteen taakse tasolla, sivuttain sekä sitten pystyakselin ympäri tapahtuvilla kierroilla. Keskivartalon tukiliasten aktivoinnin tavoitteena on saada keskivartalotukiliasten toiminta, samalla se hyvä tuki, ennen kaikkea se keskivartalon osallistumisen liikesuorituksen parantumaan. Ja katsotaan myös tässä osiossa se, että se hartiaseudun toiminta on varmistettu ja on näin yhteydessä sen keskivartalon hyvin. Alarajojen lihasten aktivoinnin tavoitteena on taas parantaa se lihasten oikea-aikaista kykyä tämmöisen asennon ylläpitävään ja eli tämmöiseen staattiseen ja liikettä jarruttavaan sekä liikkeen aikaansaamaan voimantuottoon. Ja erityisesti tässä silloin, kun puhutaan alarajoista, niin on pakarat, reidet ja pohkeet kyseessä. Nilkan toimintahan on salibändissä erittäin tärkeässä roolissa ja sen takia tehdään liikkeet taas eri suuntiin ja sitä kautta pyritään niin, että me saadaan se nilkka toimimaan hyvin. Lihaksen reaktiivisen aktivoinnin tavoitteena puolestaan on tämmöisen elastisen energian hyväksikäyttö siinä suorituksessa ja varmistetaan se, että se hermosto toimii mahdollisimman nopeasti. Sen takia, että keho on todellakin valmiina niiden nopeiden liikkeiden suorittamiseen. Viimeisenä näissä on puhutaan liikekokonaisuuksista ja silloin tavallaan yhdistetään nämä kaikki 5 edellistä osa-aluetta yhteen. Ja tässä käytetään myös paljon tätä hermottavaa juttu, mutta myös maailallisia eli pallollisia harjoitteita otetaan tähän mukaan.